Moi, me ollaan Ellu ja Senni. Tervetuloa meille historialliseen ja tunnelmalliseen Pitojen Helmeen. Villa Helmi on aivan uuden karhea majoitus Nelostien varrella. Meidän maalaisromanttiset, mutta modernit villahuoneistot on suunniteltu kauniisti ja kompaktisti. Lähiruoka-aamupala sisältyy aina hintaan. Ohjelmapalvelumme kautta saat monenlaisia mielenkiintoisia aktiviteetteja päivääsi, esimerkiksi kesäolympialaiset, paintball, jooga ja meidän ylpeyden aiheena on alueen historiaan perustuvat pakohuonepelit. Tervetuloa meidän rauhan tyyssijaan sinisen männyn tupaan saunatalolle. Täältä löydät 2 puulämmitteistä isoa saunaa ja paljon. Pitojen Helmen historia ulottuu aina 1700-luvulle. Kaikki juhlatilat on remontoitu nykyaikaiseksi, mutta vanhaa kunnioittaen. Meidän sydäntä lähellä on perinteinen ja maukas lähiruoka. Haluamme valmistaa ruuat alkutekijöistä lähtien itse, ja käytössämme ovatkin omien peltojen viljat ja lähituottajien raaka-aineet. Tänne vaan nauttimaan maalaiselämästä.